Kaikki katsojat. Ja kattokaa. Mitä vitsiä. Pikku se on perää vääntynyt. Ei vaan ihan pikkusen. Mutta mikä hakee ohjelme. Kattokaa pikkusen. Lol. Pikkusen saa muua. Tosta noin. Pikkunen lommo. Tosta näkee, että toi ei suora tosta. Ja sit toi perä. Tää on siis auton rima. Ja siitä. Nyt mä kuvaan huonosti. Kato nyt. Bro. No niin, moi.